Rauhaa teille kaikille. Rauha. Ihanaa, kun olette täällä. Ihanaa, kun saamme jälleen aloittaa nämä naisten illat. Ja teitä on näinkin suuri joukko uskaltautunut tulemaan tänä iltana tänne meidän kanssa. Ja näin alkuun minä sanon, että meillä on tänään, tai virallisesti huomenna, syntymäpäivä. Vuosi sitten oli ensimmäinen naisten ilta. Ja siitä kiitos taivaan isälle. Ja olemme saaneet kokoontua noin kerran kuukaudessa. Oliko siinä joku, että korona oli vissiin, jos muutaman kerran piti jättää väliin. Mutta meillä on täällä ollut tosi ihanaa, siunauksellista. Olemme saaneet kohdata Jeesuksen ja meillä on ollut ihanaa olla yhdessä. Ja sitä me haluamme nyt tänäkin, tästäkin eteenpäin näillä näkymin jatkaa kerran kuukaudessa. Ja suunnitteilla oli, että ensi kuussa oltaisiin sitten Vimpelissä. Ja katsotaan sitten, voidaan tulla Elijärvellekin, jos kutsu käy. Mutta että justiin tätä, että saataisiin tämmöistä naisten kesken tämmöistä yhteistä kohtaamista ja tutustumista toinen toisiimme ja yhdessä saisimme kohdata niin kuin taivaan isän rakkautta ja sitä hyvyyttä, mitä hän tahtoo meille jokaiselle osoittaa. Minä ajattelin kertoa tässä nyt vähän, mitä tämä vuosi on minulle merkki. Se on merkinnyt tosi paljon. On ollut erämaata. On ollut hyviä ja huonoja hetkiä, mutta kaikista tärkeintä on ollut se, että on saanut olla Jeesuksen hoidossa. Hän on vienyt minua eteenpäin ja meitä kaikkia ja siitä mä olen tänä päivänä iloinen ja saan kiittää Jeesusta ja hänen rakkaudestaan ja hyvyydestään. Mulle tuli mähän tätä laulua on paljon kuunnelluttanut Facebookissa ja joka paikassa ja laulanut. Kuunnellut tosi monta kertaa tämä sun kanssain rakkain Jeesus. Mä aina olla saan. Oot vierellässä aina, kun maailma ahdistaa. Jos heikko olen joskus, sä mua kannatat ja turvallista olla, kun sinä johdatat. Tämä oli semmoinen laulu, mikä mua niin kuin erään ahdistuksen hetkellä niin kuin mä löysin tämän. Ja siinä mielessä on ollut tosi turvallista tai ihanaa, että niissä minun elämän tilanteissa, mitä mulla on tämän vuoden aikana ollut, niin on tupsahtanut sieltä YouTubesta aina justiin sopiva saarna, justiin sopiva laulu, aina niihin minun elämän tilanteisiin, mitä on sillä hetkellä mennyt elämässäni läpi. Ja ne on saanut minua hoitaa ja ne on saanut viedä eteenpäin. Mä oon saanut kasvaa Jeesuksen rakkaudessa, saanut oppia hän ymmärtämään hänen huolenpitonsa. Jeesus on kulkenut kanssani koko tämän tien. Hän on pitänyt minua kädestä kiinni, vienyt askel askeleelta eteenpäin. Ja silloin, kun on ollut niitä vaikeita hetkiä, että ei ole jaksanut, niin hän on myös antanut niitä levon hetkiä. Hän ei vaadi mitään, vaan hän menee justiin siinä tahdissa hoitaa, mitä itse tahtoo ja mitä itse pystyy siinä hetkessä vastaanottamaan. Mä luen tästä
Psalmista 145. Herra on armahtavainen ja laupias, pitkämielinen ja suuri armossa. Herra on lähellä kaikkia, jotka häntä avuksensa huutavat, kaikkia, jotka totuudessa häntä avuksensa huutavat. Mutta niin kuin me ollaan ihmiset, tänä päin oli Tarjan kanssa tuolla, kun me oltiin tuolla kellarissa, niin mietittiin sitä, että miksi me aina aliarvioidaan itseämme. Sitten me ollaan niin innokkaana tekemässä ja sitten kuitenkin moititaan sama äänensävyyn, että no ei tästä tullut mitään, ei tämä onnistunut. Ja sitä mietittiin sitten, että miksi me ollaan näin, että miksi ei me voida olla niin kuin sellaisia kuin Jumala on meidät luo. Sitten psalmi 147. Herra parantaa ne, joilla on särjetty sydän, ja sitoo heidän haavansa. Herra mielistyy niihin, jotka häntä pelkäävät, jotka panevat toivonsa hänen armoonsa. Sillä hän tekee lujiksi sinun porttiesi salvat. Hän siunaa sinun lapsesi sinun keskelläsi. Mutta todella, että Jeesus siunaa myös minun lapsiani. Varmaan ne esirukoukset, joita heidänkin puolestaan on rukoiltu, ne kantaa hedelmää jonakin päivänä. Tähän minä haluan uskoa, koska näin on tapahtunut myös minun kohdalla, että rukoukset on kantanut. Hän hankkii rauhan sinun rajojesi sisälle, ravitsee sinut parhaalla visulla. Että miten valtavaa on tämä Jumalan rakkaus meitä jokaista kohtaa. Sitten mä löysin tuolta YouTubesta myös tämmöisen, että ei tämä nyt ole runo eikä mikään, mutta kun elämä antaa sinulle 100 syytä murtua ja itkeä, niin näytä, että sinulla on 1000 syytä hymyillä ja nauraa. Tämänkin mä oon saanut oppia tänä vuoden aikana, että mä oon saanut oppia nauramaan. Ihan väliin sydämeni kyllyydestä on saanut nauraa. Että se, että niin kuin Jumala on todella vapauttanut. Vapauteen hän meidät vapauttaa. Ja se, että me saamme tänäkin iltana rukoilla sitä, että hänen rakkautensa riittää meille jokaiselle. Hän avaa meidän sydämemme, kun me vaan annamme siihen luvan. Toivotan teille oikein Jumalan runsasta siunausta ja vietetään tänä iltana sellainen yhteinen vapauttava ilta ja rukoillaan ja kiitetään Jeesusta niistä teoista, mitä hän on meidän itse kunkin kohdalla tehnyt. Rukous on silta luokse Jumalan. Jaan teille vähän, mitä minä olen opetellut tässä viime aikoina. Eilen illalla oltiin tuon Seija ja Tuulikin kanssa tuolla Seinäjoella. Siellä seurakunnassa oli sen, helluntai-seurakunnassa sen marttyyrien ääni tilaisuus. Siellä piti olla sieltä Eritreasta lähtösi oleva Helen Perha. Joo. Mutta se oli sairastunut, että se ei päässyt itse sinne, mutta ne sitten kertoi se marttyyrien äänen toiminnanjohtaja, se Hannu Lahtinen sitten. Sitten mitä se Helen on mennyt läpi siellä, se on Eritreasta lähtöisin sieltä Pohjois-Afrikasta. Koko elämänsä ollut niin kuin, että lapsesta jo niin uskoon. Ja saanut semmoisen innon jakaa sitä muillekin, kertoa muille sitä ilosanomaa. Sitten siellä maassa valta vaihtui, sinne tuli diktaattori valtaan ja alkoi kauheat ajat. Siellä ruvettiin vainoamaan kristittyjä. Ja se Helenkin sitten joutui vankilaan. Tai ei se ollut edes vankila, se oli kuulkaa semmoinen laivakontti,
semmoinen metallinen laivakontti, mihin ne pantiin niitä vankia. Ja sitten siellä oli, Afrikassa oltiin, niin taikka päivällä tosi kuuma, kun se metallisen laivakontin ne seinät tuli, ihan tuli kuumaksi. Että ne yritti, silloin oli sitten vielä, mä en tiedä, kuinka paljon siellä oli siellä yhdessä kontissa niitä vankia. Mutta niitä oli heti enemmänkin. Ja ne yritti sitten mennä kasaan siihen keskelle, ettei kenenkään iho sattuisi siihen tulikuumaan seinään. Ja se oli, että siellä oli semmoinen pieni sitten luukku vaan, mistä vähän tuli ilmaa sinne. Ja yöllä oli sitten hirveän kylmä. Ja se oli, kuulkaa, 32 kuukautta se oli siellä, sitä piettiin siellä kontissa. Että päivällä ne hetkessä aikaa vietiin sinne pihalle, niin kuin kaikkien nähen siellä piti käydä tarpeillaan ja jotain hirveää ruokaa sitten pikkusen saivat. Osa tuli hulluksi. No se, sai Jumalalta sitten se Helen, sitten niin kuin Paavali ja Siilaskin, että nyt pitää ruveta laulamaan kiitosta Herralle. Ja niin ne siellä lauloi. No vartijat tuli, että hiljaa siellä. Mutta se Helen sitten 32 kuukauden päästä sieltä pääsi pois ja sitten se on nyt Tanskassa asuu ja sillä on lapsia. Yksi lapsi vissiin. Että siinä kuulkaa, kun tuota kuunteli, niin ajattelin, että hetkinen, eihän ne mun vaikeudet, ei ne olekaan niin hirveän isoja, mitä minä olen ajatellut. Kaikki on niin suhteellista. Aikaisemmin ajattelin, että kun ootin niin kuin Jumalalta, että milloin nämä on ohi, että rupeaa vähän helpottamaan. Mutta ei kyllä mä nyt ole huomannut, että ei kerta kaikkea, eihän ne tässä ajassa helpota. Yksi vaiva lähtöön, niin toinen tulo tilalle. Että kyllä, eiköhän meille ole edes luvattu muuta kuin, että monen ahdistuksen kautta teidän pitää mennä sisälle Jumalan valtakuntaan. Että se kerta kaikkiaan tähän aikaan kuuluu nämä vaikeudet ja ahdistukset ja se vaan on niin. Kyllähän se Paavalikin, kyllä kerta kaikkiaan sillä oli niitä vaikeutta, vaikka kuinka paljon. Että näitä rukousaiheita, että jos niitä rupeaa sillä lailla, että Herralle latelemaan, että nyt on tämmöistä ja tämmöistä ja tämmöistä, tämmöistä vaivaa ja tämmöiseen tarvitaan apua ja niin kun lähtee siitä päästä. Niin kyllä vähän semmoinen, että no ei ole tuohon kyllä ennenkään tullut vastausta. Ja onkohan, kyllä mulla onkin paljon näitä vaikeuksia ja vaivoja, että onkohan minussa jotain vikaa, että kun mulla on näin paljon näitä. Että jos se niin kuin tuolla lailla lähtee latelemaan Jumalalle niitä omia vaikeuksia ja niin kuin pyytelemään, että Herra auta. Niin voi olla, että kun se sanoo aamenen, niin sitten onkin melkein niin kuin aistuneempi, kun lopettaa sen rukouksen. Että kyllä se pitääkin siitä päästä, kuulkaa, lähteä. Että ensin niin kuin katsotaan siihen suureen Jumalaan. Että voi valtava, miten väkevä, voimallinen Jumala on. Hän on kuollut minun puolestani, antanut henkeensä minun puolestani. Ja niin valtavasti antanut lupauksia niistä, että hän vastaa rukouksiin. Ja sitten kun näitä oikeja ylistää ja kiittää ja palvoo häntä, niin sitten kuulkaa, kun rupeaa niitä omia asioitaan tuomaan Jumalalle, niin ne onkin paljon pienempiä. Kyllähän tuommoinen iso kaikkivaltias Jumala, niin kyllähän se nyt pystyy näihin mun pieniin asioihin vastata. Se on niin kuin ihan eri sitten tuua ne Herralle ne omat pienet asiansa, murheensa. Niin tätä mä nyt oon viime aikoina koettanut opetella. Ja sitä, kun se sillä TV7:llä se Oiva Salli, niin kuin kansanto, että nyt on semmoiset ajat, kuulkaa, että kaikkien uskovien pitäisi, niin kuin, jolloin kielillä puhumisen armolahja, niin kannattaisi niin kuin ruveta enemmän puhumaan kielillä. Että se niin kuin henkivalloissa tekee työtä. Että kun 100 000kin suomalaista, niin joka päivä 15 minuuttia puhuisi kielillä, niin että mitä henkivalloissa tapahtuu. Tässä tämä taisi olla tämä mun. Rukous on silta luokse Jumalan.
Minun piti sanoa siitä, että kuinka rukoukset kanto minuakin monta kymmentä vuotta. Mä olin yli 40, kun mä tulin uskoon, ja siitä on nyt kohta 40 vuotta. Ja ei 40 vuotta, voi millään olla kuin 40, 50, 60, on siitä kohta 40. Minä oikein ajattelin, että onks mä niin vanha, hyvää päivää sentään. Ja yksi oli sellainen tekijä varmaan, niin just tämä äidin rukous ja isän rukous. Ja äiti varsinkin oli semmoinen rukouksen ihminen. Ja silloin kun minä tulin uskoon siellä Ruotsissa ja asuttiin siellä, niin oli Valpaa, Heikki ja Elvihän oli silloin siellä niin kuin vähän työtehtävissä. Ne oli koululla opettaja. Ne oli semmoisessa suomen kielen opettamista. Olivat opettamassa suomen kieltä. Ja sitten mulle tuli hirveät oman tunnon tuskat sitten siellä. Ja äiti oli kuollut syksyllä elokuun lopulla. Ja otin joutu hautajaisissa ja sitten tuli sitten alkuvuosi, tuli joulu meni ja mulla oli hirveät oman tunnon tuskat. Mä olin niin kerta kaikkiaan että ei tästä elämästä nyt ei tuu yhtään mitään, että mun on pakko nyt pyytää sitä Heikkiä meille. Ja siinä sitten kävi sillä tavalla, että Valppaan Heikki tuli meille ja sitten mentiin meidän alakertaan, siinä oli nuori uskovainen pariskunta, joka oli vasta tullut uskoon, niin sinne mä menin ensin, mutta ei, ne oli vähän semmoisia neuvottomia, mutta Marjatta sanoi sitten, että no mutta pyydetään Heikki tänne, ja niin Heikki soitettiin sitten sinne Marjatta ja Pekan luo. Ja no Heikkihän tuli oitis sinne heti ja rukoili minun puolesta, ja se oli niin kertakaikkinen uskoontulo, että niin kuin minä sanonkin, että vaikka on ollut kylmiä kausia, mutta silloin mulle tuli heti, että mä en koskaan luovu tästä uskosta, en koskaan. Että se oli niin maata kääntävä tilanne. Ja sitten siinä oli vielä sellainen ihana juttu, kun mä olin ollut jonkun päivän siinä uskontiellä ja sitten yhtäkkiä mulla alkoi soimaan yksi laulu päässä, tai mä en muista, että mä oon ikinä edes kuullutkaan. Ja se on tämä, että laulu 529. Ja nämä säkeistöt, mä harhaan kuljan ja kahleet kuolun mun orjaks painoon valheen ruhtinaan. Vaan avun tois sä, kun kuulit huuron, sä Herra katkoit kahleet kokonaan. Ja sitten oli tämä, että oi kohta portit jo kodin aukee, ei haittaa vaikka päivä polttaiskin, kun majamaallinen täällä raukee, se niin, kruunun saamme osa ihanin. Ja niin kiitos Jeesus sulle, kun meidät ostanut oot verelläs näin armahduksen toista tuomitulle. Ja velkamme sä maksoit ristille ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja minä sitten mietiskelin sitä, että onkohan tämmöinen laulu ja aivan sanat. Ja kaikkein jännintä tässä laulussa oli se, että mun äiti lauloi sen minun korvaani. Äitin äänellä laulettiin se. Se oli niin mullistava kokemus, että mä en ole koskaan kokenut sellaista, kun se oli, kun äiti lauloi sen mun korvaani. Ja sanat ja kaikki. Ja sitten minä Elville soitan, että voi onko tommonen laulu, ja minä niitä sanoja no katsotaan, joo minä tuun, katsotaan, kyllä semmonen on, ja niin se löytyi. Että kuinka ne esirukoukset sillä lailla kanto, ja on kantanut tähän päivään asti. Nyt sanotaan, että meidänkin sisarukset, meitä oli 7, yksi on edes mennyt, mutta me kaikki ollaan saatu seurata Jeesusta, ja nuorinkin sisko
oli, missä oli välillä, ja nyt hänen miehensä kastettiin ihan hiljattain. On ollut niin ihanaa se, että kuinka Herra on niin kuin koonnut meidän lamman, mutta niin kuin mä sanoin, että kun omien lapsien puolesta pitää vielä rukoilla, että se on vielä se, että tuota niin, niitä pitää kantaa Herra eteen ja rukoilla, ja pitäisi paljon enemmän, mitä tänä päivänä tekee, mutta minä olen ajatellut sitäkin, että kun sinä sanot, että ota Herra ne huomaas. Ja kyllä se Herra sitten aikanaan, niin kuin minäkin olin varmaan ja nuorin siskoni Lissu, niin me oltiin varmaan kaksi niin itsepäistä ja sellaista pässinpäätä, että me ei tehonnut mikään normaali. Mutta meidän piti käydä kaikenlaisia kummankin vähän läpi semmoisia juttuja. Että tällaista vaan että tuli tästä rukouksesta mieleen, että varsinkin tuosta laulusta, että mitä nuo tytöt laulu äsken, että se on se rukous on niin tärkeä ja sitä pitäisi vaan jaksaa ja muistaa ja esirukoilla porukkansa puolesta ja silleesti, että ei muuta kuin siunausta tähän. Pitkästä aikaa, tai kunhan me tavattu tässä kesän mittaan erilaisissa merkeissä. Ja tosi mukava kuulla Tarja Ailahteen todistukset siellä, mutta mitä jos me ensiksi tässä rukoiltas nyt? Joo, rakas taivaan Isä, kiitos tästä illasta ja kiitos siitä, että saan olla tässä yhdessä koolla jälleen tänä syksyn aloittaa nämä naisten illat. Ja Herra, me kiitetään siitä, mitä sinä olet tehnyt, mitä olet tehnyt meidän jokaisen elämässä. Herra, tähän päivään saakka sinä olet varjellut, sinä olet pitänyt meidät lähellä, sinä olet pitänyt meidät omanas. Herra, me on saatu turvautua sinuun kaikkina päivinä. Herra, on ollut niitä pilvisiä päiviä, aurinkoisia päiviä, on ollut myrskytuulia ja sateita. Herra, on ollut kaikenlaista päivää. Mutta kiitos siitä, että sinä oot ollut meidän kanssamme, sinä oot meitä auttanut, sinä oot meitä johdattanut. Herra, sä oot vienyt eteenpäin meissä työtäs, Herra, tällä elämän polulla. Kiitos Jeesus rakasta, tänä iltana sinä haluat meitä siunata ja oot jo siunannut sisarten todistusten kautta, laulujen kautta. Ja Herra, me annetaan sinulle tämä loppuilta sinun henkes johdatukseen ja Herra, kiitos, että oot meidän kanssamme ja siunaat jokaisen sydämen, etsivän, kaipaavan, janoavan sydämen tänä iltana Pyhän Hengen voimalla ja rakkaudella, Herra. Kiitos Jeesus rakas. Ja Herra, kiitos, että ystävä, joka on tullut tänne hyvin masentuneena, janoisena, kaipaavana, sinä oot tullut tänne etsivänä, sä oot tullut janoten Jumalan kosketusta. Ja katso, Herra johdattaa sinua, hän vie sinut avaralle siitä ahtauden tilasta, jossa sinä oot tällä hetkellä. Sä tunnet, että ei ole niin kuin pääsyä eteenpäin, ei ole taaksepäin, ei sivuille päin. Joka puolelta tuntuu, että elämä on niin kuin sellaista sumua, usvaa. Mutta katso, Herra on kuullut sinun huutos ja sinun huokauksesi ja hän tahtoo sinua koskettaa. Jeesuksen Kristuksen nimessä saat olla siunattu. Ota vastaan Jumalan rakkaus ja armo kohdallesi tänä iltana. Aamen. Mä mietin tuossa, kun päivällä tätä tilaisuutta ajattelin, niin mä mietin, että mikähän voisi olla sellainen ajankohtainen aihe. Ja niinpä minun mieleeni tuli sellainen ajatus tuossa, kun rukoiltiin äsken, niin se vaan vahvistui.
että mitähän jos me kytkettäisiin tänä iltana ne virtajohdot sinne Jumalan maailmaan. Tänä päivänä puhutaan paljon tästä energiasta ja energian säästämisestä. Meidän pitäisi säästää sieltä ja pitäisi säästää täältä ja pitää sammuttaa valot ja vesikin pitää olla viileämpää ja saunassa saa olla vähemmän aikaa ja kaikkea tällaista. Kyllähän me tämä juttu tiedetään tänä päivänä, että kaikkea tällaista pitäisi olla ja me mietitään sitä, että miten rahat riittää ja mitä tässä nyt tulevina päivinä pitäisi tehdä ja kaikkea tällaista, niin kuin me ihmiset tehdään. Mulle tuli mieleen tämä, että mä sain siis tämän hyvän vinkin, että mitähän jos me tänä iltana kytkettäisiin se virtajohto sinne Jumalan maailmaan. Unohdetaan se, mitä täällä on. Ja kun me uskon kautta Jeesuksen Kristuksen vereen, saadaan kytkeä se yhteys sinne Jumalan maailmaan, niin tietääkö tuo veren voittovoima, josta tänä iltana on puhuttu, niin se on niin vahva ja se on niin voimallinen, että kun se on kytketty meidät uskon kautta tuohon virtalähteeseen Jeesuksen veren, se on niin kuin atomivoima. Se on niin kuin se ydinvoima, josta tänä päivänä puhutaan. Se on se voima, johon me voidaan kytkeä. Ja tämä veren voittovoima, tämä Kristuksen veren voittovoima, niin siinä on muuttava voima. Se muuttaa meidän mustan sydämemme, meidän syntisen sydämemme. Tuo veri puhdistaa sen lumi valkeaksi niin, että se on valkoinen kuin puhtain villa. Ja tämä on se Jumalan valtakunnan ensimmäinen askel. Ottaa uskossa Jeesus Kristus vastaan, niin kuin tänä iltana ollaan täällä kuultu. Ottaa Jeesus Kristus vastaan uskossa. Saa synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja saa elämään pohja, perustus, mistä ponnistaa eteenpäin. Ja kun meillä on tämä Jeesuksen veren valtava voima, joka ei koskaan rikoo. Ydinvoima rikkoo. Tämä, mikä maailmassa on, se atomivoima, se rikkoo, mutta tämä ydinvoima, jonka pohjalta on kaikki, koko maailma on luotu, koko usko perustuu tähän Jeesuksen veren ydinvoimaan. Se on sitä ydinvoimaa oikein, mitä me tarvitaan tänä päivänä. Ja se sanotaan täällä Raamatussa, että tämä voima ei koskaan riko, ei tuhoa, vaan se korjaa ja se eheyttää, niin kuin on kuultu. Jesaja 57:15 sanoo näin, sillä näin sanoo korkea ja ylhäinen, jonka asumus on iankaikkinen ja jonka nimi on pyhä. Minä asun korkeudessa ja pyhyydessä ja niiden tykönä, joilla on särjetty ja nöyrä henki, että minä virvoittaisin nöyrien hengen ja saattaisin särjetyt sydämet eläviksi. Jeesuksen veri muuttaa ihmisen elämän. Se voi muuttaa yksilöihmisen elämän. Se voi muuttaa perheen elämän. Se voi muuttaa koko suvun elämän. Se voi muuttaa kansakunnan elämän. Kun me rukouksin, veren kautta, rukouksin mennään Jumalan valtaistuimen äärelle ja siinä on se jumalallinen ydinvoima. Tätä voimaa me tarvitaan tänä päivänä. Ja sanotaan Raamatussa näin, että Jumalalle kelpaava uhri on särjetty henki. Särjettyä ja murtunutta sydäntä et sinä Jumala hylkää. Jeesuksen veri eheyttää, se parantaa ja se vapauttaa. Siinä veressä on voima. Jeesus vuodatti verensä ja tuo voima on suurempi kuin mikään mahti, mikään voima, mitkään vihollisen vallat tässä maailmassa, joka haittaa ja estää meidän elämää. Niin kuin tuossa Tarja sanoi äsken niin, että jos 100 ihmistä rukoilisi 15 minuuttia ja puhuisi kielillä, mikä voima on siinä rukouksessa ja se voima saadaan Jeesuksen veren kautta. Se voima saadaan rukoukseen Jeesuksen veren kautta. Ja kun me puhutaan tässä ajassa, me puhutaan tästä ydinvoimasta, niin puhutaan myöskin, hyvänen aika puhutaan myöskin tuulivoimasta.
Ja siellä kun Jeesus ja Nikodeemus keskustelivat keskenään, niin Jeesus sanoi Nikodeemukselle niin, että jokaisen täytyy uudesti syntyä ylhäältä. Niin Nikodeemus kysyi, että kuinka se voi tapahtua. Jeesus sanoi, tuuli puhaltaa siellä, missä tahtoo. Te kuulette sen huminan, mutta ette tiedä, mistä se tulee ja mistä se menee. Näin on jokaisen, joka on hengestä syntynyt. Ajatkaa, tuo tuulivoimala tuo meidän sydämeen sen uskon hengen. Ja sitten sanotaan siellä apostolien teoissa, toisessa luvussa, ensimmäisessä jakeessa. Ja kun helluntaipäivä oli tullut, olivat he kaikki yhdessä koolla ja tuli yhtä äkkiä humaus taivaasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat ja asettuivat heidän itse kunkin päälle. Ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyiksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan kuin pyhä henki heille puhuttavaksi antoi. Jumalan tuuli puhalsi. Tuo Jumalan tuulivoimala puhalsi sen joukon yli. Se voi puhaltaa tänä iltana tämän joukon yli, joka on täällä koolla. Ja me saadaan täyttyä pyhällä hengellä. Me saadaan puhua uusilla kielillä. Tuo Jumalan maailman salaisuuksia, profeetoida, nähdä ilmestyksiä. Kaikkea tätä voi Jumalan pyhän hengen tuulivoimala tuottaa meidän elämäämme. Halleluja, kuulkaa, me ollaan väkevään virtaan kytketty jumalalliseen voimavirtaan. Sisaret, nyt ei saa olla synkän näköinen, vaan nyt riemuitaan siitä, mitä Herra tekee. Ja sitten ajatelkaa, kuulkaa sitä, että Jumalan voima on padottu myöskin vesivoimaan. Eli Jumalalla on myös näitä vesivoimaloita. Ja se on siinä, sanotaan psalmissa 65, sinä pidät maasta huolen, kastelet sen runsaasti, sinä teet sen ylen rikkaaksi. Jumalan virta on vettä täynnä. Sinä valmistat heidän viljansa, niin sinä valmistat, sillä sinä valmistat maan. Niin sinä valmistat maan. Jumalan vesivoimala tuottaa meidän elämään sen virvoituksen, sen siunauksen. Se antaa kasvun maalle, se antaa kasvun siemenelle, Jumalan sanalle, jota kylvetään sinun, minun ja sydämiin. Ja jota me kylvämme toinen toistemme elämän uskon sanaa. Se Jumalan taivaasta tullut virta tuo voimala, vesivoimala tuottaa tälläkin tavalla virtaa siunausta meidän elämään. Jumalan valtakunta on myöskin kirkkauden ja pyhyyden valtakunta. Mutta sitten, niin kuin tuossa alussa sanoi, että meidän täytyy tänä päivänä, niin meidän täytyy tätä energiaa säästää. Meidän täytyy pitää huoli siitä, että emme tuhlata energiaa. Ja mikä on se, että tämä Jumalan maailman voima virta lähteestä, millä tavalla me voidaan tuhlata Jumalan voimaa meidän elämässämme. Me kuultiin täällä, Tarjalla hyvä todistus oli siitä, jos me murehdimme, jos me huolehdimme, kun Raamattu sanoo, että älkää mistään murehtiko, vaan kaikkiassa tuokaa pyyntönne ja anomisenne Jumalalle tiettäväksi kiitoksen kanssa. Ja Jumala rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on varjeleva meidän sydämemme, meidän ajatuksemme Jeesuksessa Kristuksessa. Murhe, murehtiminen, huolehtiminen, niin se on asia, joka kuluttaa meiltä sitä voimaa, joka Jumala tahtoo meille antaa. Me ei tarvitse huolehtia, koska Herra on sanonut, minä pidän sinusta huolen. Ei Herra puhu meille tyhjiä sanoja. Sitten sanotaan, koska meillä on rukouksia kuuleva Jumala. Että vaikka ne vastaukset ei aina tule tänä päivänä, ei ne tule heti siinä niin kuin apteekin hyllyltä, että siitä vastaus siihen ja vastaus. Tai joskus meitä vaan koetellaan hyvinkin syvästi. Ja meiltä kysytään sitä kärsivällisyyttä, pitkämielisyyttä. Meiltä kysytään
kysytään luottamusta ja uskoasi Jumalan lupauksiin, koska kaikki ne lupaukset on meillä voimassa. Tänä päivänä sinun elämässäsi ja minun elämässä, niin monta kertaa me ajatellaan, kun me katsotaan ympärille, että hei, tuokaa ihminen ei ole uskossa, mutta sillä menee kyllä tosi hyvin. Se on aina onnellinen, silloin kaikkea mitä se, mitä multa niin kuin puuttuu ja me mietitään siinä, että mitä hyötyä tästä mun uskossaolosta on, kun mä kituutan tässä. Mähän tässä kituuta ja on aina taisteluita ja on kärsimyksiä, on sairautta ja kipua. Mutta Herra sanoo näin, että meidän ei tuu tällaista miettiä, että kuinka jumalaton menestyy, koska meidän uskomme ei perustu tähän aikaan, vaan me etsitään tulevaa. Meidän tulevaisuutemme on, Jumala voi siunata meitä tässä ajassa ihan runsaasti, maallisestikin. Ei se ole siitä kiinni. Mutta jos me perustamme uskomme kaikkeen siihen, mitä me nähdään ja mikä on tässä maailmassa, ja kun me nähdään, että se horjuu ja se kaatuu, niin me ollaan kaikkia muita surkuteltavimmat. Eihän me saada maailmasta mitään, ja sitten kun meidän energiat, ne kuluu siihen turhuuteen, turhan miettimiseen ja ajattelemiseen. Niin me eletään sellaisessa janossa ja nälässä koko matka. Sanalaskut sanoo, älköön sydämesi kadehtiko jumalattomia, mutta kiivaile aina Jumalan pelon puolesta. Kiivaile Jumalan pelon puolesta. Niin sinulla totisesti on tulevaisuus. Ja toivosi ei mene turhaan. Kun me toivotaan, niin Jumala vie meitä. Se meidän toivomme kerran, toiveemme täyttyy, että me saadaan nähdä Herra kasvoista kasvoihin. Ei anneta murheelle sijaa, eikä pelolle sijaa. Koska se on toinen asia, joka kuluttaa meidän voimia, on se hirveä pelkääminen. Me pelätään tulevaisuutta. Me pelätään kaikenlaisia asioita meidän elämässä. Me pelätään monia, monia asioita, meidän, koska me ajatellaan niin kuin ihminen ajattelua. Miten tästä selvitään? Miten mä tästä pääsen eteenpäin? Voiko tästä asiasta selviytyä enää? Me pelätään ja huolehditaan asioista. Mutta Herra sanoo, että sillä ei meillä ole täällä pysyväistä kaupunkia, vaan tulevaista me etsimme. Tänä päivänäkin me saadaan asettaa turvamme Herraan ja hänen väkevyytensä voimaan. Meillä on kaikkivaltias Jumala. Jumala, joka on sanonut, että minä en sinua jätä, enkä minä sinua hylkää. Minä olen sinun kanssasi kaikkina sinun elämäsi päivinä. Ja viides Mooseksen kirja sanoo näin. Sinun turvasi on ikiaikojen Jumala. Sinua kannattavat iankaikkiset käsivarret. Hän karkoittaa viholliset sinun tieltäsi. Sen tekee Jumala. Me ei pystytä kaikissa asioissa itse suorittamaan eikä saavuttamaan asioita, mutta sen tekee Jumala. Hän raivaa pois meidän tieltä niitä vaikeita asioita. Ajallaan hän vastaa meidän rukouksiimme. Herra ei jätä eikä hän hylkää. Ja jollain tavalla minusta tuntuu, ajattelin päivällä näitä tätä tilaisuutta täällä ja ajattelin teitä jokaista siunaten ja mietin sitä niin, että mitä hän kenenkin elämään tämän kesäaikana kuuluu ja mitä mä haluaisin Herralta teille välittää muuta kuin tämän, niin se on se, että pannaan luottamuksemme Jumalaan, etsitään Herraa kaikesta sydämestämme, kaikesta voimastamme. Meillä naisilla on erityinen semmoinen armoitus, jota ei veljillä, miehillä ei ole sitä armoitusta, minkä Jumala on antanut meille naisille. Meidän sydän tuntee, meidän sydän ymmärtää, meidän sydän näkee asioita, joita miehet sinä, ne on putkiaivoisia vähän, niin ne ei näistä ymmärrä, mutta me kun me ollaan äitiä, me ollaan kannettu niitä lapsia, me ollaan kannettu sitä uutta elämää,
Niin näin, tässä uskon elämässäkin meillä on se elämää luova voima Jumalan yhteydessä, kun meidän on nämä piuhat on kiinni siellä Jumalan ydinvoimalassa, siellä Jumalan pyhän hengen tuulessa, siellä Jumalan virrassa, siellä Jumalan voimavirrassa, niin meillä on se elämän uutta luova voima. Meidän ei tarvitse olla kankeita eikä jäykkiä eikä ahdistuneita, vaan me saan antaa tunteillemme vallan. Me saan antaa sielumaailmallamme vallan. Me saan iloita pyhässä hengessä, riemuita pyhässä hengessä, ottaa Jumala maailmasta vastaan sitä valtavaa siunausta. Mun täytyy itse henkilökohtaisesti omassa elämässäni sanoa, että jos mun pitäisi olla jotakin muuta kuin mitä minä olen tämmöisenä, minä olen vähän hömppä, mä sanon sen suoraan, että sellaista pientä hömppäryssyyttä on olemassa, mutta se on minun ominaisuuteni, minussa on tämä. Ja mä haluan säilyttää sen tuoreuden, mä haluan säilyttää se yhteyden, minkä minä olen saanut tuskien kautta. Minä olen saanut tuskien kautta tämän itselleni tämän Jumalan vapauttavan voiman. Minä tiedän, mitä on olla, kun... Sanotaan nyt, että ei konkreettisesti, mutta kun ristiin naulitaan, sä oot semmonen, sä oot tuommonen, sä oot tommonen, sä oot tommonen. Mutta kun Jeesus sanoo, että sä oot just hyvä, kun minä olen sinut luonut. Ja kun mä tämän sain ymmärtää, niin mulle on ihan sama, mitä muut sanoo. Pitäkää vaan mua höppänä vähän, minä oon, mä myönnän sen itsekin. Mutta Herraa minä rakastan. Ja haluan Jumalan sanaa viiä. Haluan kokea sitä vapautta ja nähdä sitä vapautta. Jumalan henki vapauttaa uskovat Jumalan lasten vapauteen. Iloon ja riemuun. Pyhässä hengessä. Aamen. Jatkossa rukoillaan. Joo, onko jollakin, jos... Niin, onko esirukouksia sellaisia, että sulla on ihan henkilökohtaisia, mutta että haluat tänä iltana saa kosketuksen Herralta, niin rukoillaan. Rukoillaan. Siellä on, joo. On monia käsiä, on. Kyllä, joo. Kiitos Jumalalle. Joo, Isä, kiitos tästä illasta. Kiitos, että sinä näet jokaisen meidän tässä kasvoiseessa. Herra, näet kädet, jotka nostettiin sinun puoleesi. Sinä sydänten tutkija, sydänten tuntija. Tiedät, mitä itse kukainenkin meistä kaipaa tänä iltana. Herra, kiitos siitä, että sinun veressäsi on voima. Siinä on se ydinvoima tänä päivänä. Kiitos, että se voimavirta ei ehdy. Herra, kiitos, että me saan kulkea tuon vihmontaveren alla tänäkin iltana. Saahan syntimme anteeksi. Kaikki meidän vajavuudet, erehdykset, heikkoudet, voimattomuus, kaikki on sinne, Jeesus, sinun päällesi heitetty sinne ristille. Ja kiitos siitä, että Jeesus, sinun veressäsi on voima tänä päivänä uudistaa. Herra, antaa uutta elämän voimaa. Kiitos Jeesusta, kosketat jokaista lastas. Herra, näet niitä, jotka kaipaavat pyhän hengen väkevää kosketusta, uudistusta hengen täyteydessä. Herra, saa täyttyä uudestaan ja uudestaan pyhällä hengellä ja tulella. Herra, saa puhua uusin kielin. Herra, kiittää ja ylistää sinua uusin kielin. Herra, me rukoillaan, anna meille armolahjoja. Herra, anna profetaalista henkeä. Herra, anna ilmestyksen lahja, terveystekemisen lahjat, Herra. Herra, anna kaikki ne armolahjat, Herra, sinä jaat, pyhä henki, sinä jaat itse kullekin niin kuin sinä tahdot. Herra, tässä huoneessa tällä hetkellä me tiedetään monia lahjoja. Herra, on paljon niitä, jotka, Herra, ovat saaneet sinulta armolahjoja. Monet ovat kokeneet hengen täyteyden, ehkä kaikki. Mutta Herra, jos on joku, joka ei ole saanut täyttyä pyhällä hengellä, täytä, Herra, tänä iltana. Herra, laske oikein tuulen humina humaus tämän huoneen yli, joka sen sydämeen, Jeesus rakas. Herra, kaikki padot murtukoot ja tuo Jumalan virta virratkoon jokaisen sydämen läpi vapauttaen, uutta voimaa antaen, Herra. Herra, että se vie mennessään kaikki risut ja männyn kävyt, kaikki katkeruudet, anteeksi antamattomuudet, kaikki pahat sanat, kaikki sellainen kylmyys, kovuus, penseys. Jeesuksen nimessä tuo Jumalan kaksoisvirta viekö pois meidän elämästämme ja Herra, me otetaan vastaan taivaallinen siunaus. Kiitos Herra, että sinä kuulet.
kulje täällä keskellämme. Herra, sinä haluat rohkaista, sinä haluat vahvistaa. Kiitos näistä sisarista. Kiitos jokaisesta heistä. Herra, kiitos, että jokaisen yllä levätkö sinun taivaallinen siunauksesi, sinun lepos, sinun rauhas. Ja Herra, kun kotiin mennään täältä, niin kiitos siitä, Herra, että saa vielä se tuore öljypuun lehti siellä suussamme, Herra. Se lehti, jonka sinä, Herra, annat, Jeesus, tuo Pyhän Hengen todistus siitä, että Herra, sinä oot koskettanut, että sinä oot ollut meidän keskellämme. Herra, kiitos, että me saadaan puhua kauniita, hyviä sanoja, kun mennään koteihimme. Herra, me saan sanoa, Herra, että sinä oot rakas ja Herra, meidän läheisemme on meille rakkaita. Ja Herra, jokaisen äidin puolesta, Herra, että sydämet jaksaa rukoilla, jaksaa kantaa näitä rakkaita, Herra, sinun etees. Kiitos, Jeesus, sinä oot antanut meille naisille äidin sydämen. Ja se on, Herra, sinun rakkaudellasi täytetty. Kiitos, Herra, että siunaat Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen, halleluja, foresta kreisende, glore foresta kreisende, ojes saide gloria, halleluja, uudekrasaide gloria. Herra, kiitos, että virvoituksen ajat tulevat, Herra, sinun pyhien kasvois kautta, sinun pyhiltä kasvoiltas, Herra. Kiitos, että murheelliset saavat tänään lohdutuksen. Herra, ahdistunut saa kokea, Herra, kuinka sinun kätes kannattavat, Jeesus. Herra, kiitos, kiitos. Kiitos, Jeesus, rakas. Herra, Jeesus, rakas, tule, Herra, ja siunaa meitä. Kosketa meitä. Herra, virvoita meitä. Anna henkes ilmestyminen, Herra rakas, niin syvällä tasolla. Herra, että me vain saan kokea sinun rauhas ja Herra sen lepo, jonka sinä annat. Jeesus Kristus, kiitos ja kunnia, kiitos ja kunnia. Rukoile sinä, sä tunnet, siellä on joku, jolle Jumala antaa rukouksen. Rukoile, anna virran virrata kautta. Siellä on niin kuin suljettu lähde, vaan anna se virran virrata. Pyhä Hengen voima koskettakoon sinua tällä hetkellä. Jeesuksen Kristuksen nimessä, halleluja. Herra, kiitos, että oot kuullut jonkun tuskan huudon. Herra, kiitos, että sä haluat kohdata, sä haluat siunata. Adekrisside gloresto feden, avaristi krosaiden, jesside krosende gloriasto fede krasiden. Joku on niin ahdistunut, sä niin kuin peität sitä omaa sydämestä tuskaa. Ja sä niin kuin yksinäisyydessä, kun sä oot siellä yksin, niin sä purat sitä tuskaas Herran kasvoin eessä. Katso, Jumala ilmestyy sinun elämässä, hän vapauttaa sinut siitä tuskasta, mikä sinun sydämelläsi on. Se on laskettu sinne, se on Jumala sinne laskenut sinun sydämeesi sen tuskan. Hetken aikaa sinä kannat tätä kuormaa.